Rakkaat hölmöläiset. No, jos arvaat oikein, niin saat toisen. Vai sormikoukku? Sattuu käymään sillä lailla, että minä olen tämän kyllä sormikoukkumestari. Vai sormikoukkumestari? Niin, että uskallattos koettaa. Selvä, vaan pannaanko panosta, saadaan jännempi ottelu. Kuulkaa mun isäntä! Niin! Minä taisin nyt muistaa, miten se meni se konsti. Tahtu! Anna kiireenä se toinen! Nyt minä nukkuen! Älä! Mikä? Väärä pää eessä! Tämä toinen jää vähän liian lyhyeksi, että millähän sitä saisi vähän jatkettua? Yritetään ihan vaan kiskomalla. Nykäsen, Matti! 6-0 minä ostin ja kaikki sali piikki puoli ylöspäin ja... Minulle pitää kaikki sanoa, koska minä en ajattele! Ei, Nikke, kerropa loput, kun olit paikalla. Siellä se suutari Lusikka oli näin ikään laittamassa just... Kiitoksia! Näin ikkästi oli Lusikkaa laittamassa suunsa, kun yhtäkkiä Lusikka jäi siihen ilmaan roikkumaan, mutta suutari oli hävinnyt jonnekin pieni pellalle ja minä jollain ihmekonstilla se suutari veivasi pois sieltä ja ei pysty töihin mies. Noin puhunne. Nyt on kuitenkin ruoka-aika. Puurokattila on tuolla sisällä. Poisilma haetaan aitasta. Ja maitoa käydään hörppäämässä navetan eteisessä. Ja äkkiä, ennen kuin jäähtyy. Maarianvaran kesäteatterin maineikas ammattilaisryhmä kutkuttelee nauruhermoja taiturimaisen komiikan, laulun ja tanssin keinoin. Katso kierto- ja aikataulu netistä maarianvaranteatteri.net. Hiirikoira. Se on sellainen otus, joka syö lippalakkipäisiä tummatukkaisia juippeja. Näkemiin, Kaisa. Minä menen. Mikä se hiirikoira on?